Mitä kello on? On Chestin avas aika, mitä kello on? On Chestin avas aika, mitä kello on? On Chestin avaus aika. Minä olen Maano ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me avataan Mineplexissä vähän eksoottisempia chestejä. Eli mä juuri ostin kaksi chestiä jollain $7 kaupasta, kun tänne tuli uusi päivitys, tänne tuli ihan sairaasti näitä uusia juttuja. Näitä. Sitten on näitä wind-effektejä. Sitten on, niin, ja sitten CS-koskinen. Niin. Tossa tuli yksi. Eli mä avaan mulla on kaksi tällaista Illuminati-chestiä. AVP Asimovskin. Millainen kai toi? Niin, mulla on kaksi tällaista Illuminati-chestiä. Mä avaan ne. Mulla ei ole hajuakaan minkälaisia ne on. Mä katsoin YouTubesta. Mä en löytänyt kuin yhden videon, joka avaa näitä. Että tää on sit varmaan toka video niinku näistä. Ei ehkä niinku YouTubessa, mutta niin. Tos niinku, tää on joku sellainen chesti, että tästä ei voi saada duplikeittiä, muuten mulla ei oo hajua. Noniin, joo. Sitten. Ootaan nyt tästä eka. Hype on real. Ujuma. Venna maan, älä avaa vielä. Avasin jo. Mä oon tässä. Ujuma. Shit, väärä, sori. Mun ei pitänyt tuli. Niin, ja siinkin oli vaan joku yksi näette kerta. Tää on tavallaan voi olla niinku ekoja, ketkä ikinä vaan. Toi haluu, et mä avaan ton, eli mä avaan ton. Haista! Ujuma. Ai sä oot vaan yhden, ei kun sä saat näköjään vaan yhden jutun. On niin saa. Superjusta, kuulit. Avataan tää toinen, mitä? Noni, avaa itse. Maano, sun varmaan kattis editoida toi pois, tos tuli sama kun se tuli kerran. Et editoida, sä otetaan sen intro ja laitetaan rakehopit V2. Okay. Noni, nyt avataan toinen. Avaa ihan mikä on. Minkä avaa? Se, hei, tää on missä mä pompin. No sä pompit aina. No sä pompit joka. No kyllä voi pysäyttää toi. Mä avasin jo tonne. Tähän mihin mä ländään nyt tämän. Avaan tän. Tämä. Avaan tän. Tämä. Oi, avasin. Ei. Rare. Tää tuli vaan rare. Toi on tosi hyvä skini, mä tykkään tosta. Rare skini. Hei, nyt mä haluun kattoo Angelis. Näytä. No on se sama. Oi, vähän on. Tää on muuten mä. Näytä missä mä annan. Ujuma. Ah, ne kustomoitan. Onneks toi on ihan samanlainen kuin... Jumma. Ja sit mä haluun kattoo Venaa. Täältä Game Modification. Noi. Nyt mä haluun mennä tänne peliin. No niin, nyt me päästään ostaa... tää. Nyt, katsotaan. Sitä on tosta armaa. No on hieno itse. On hieno. Meidän tiimi on ihan huono, ei ne dropannu mulle AVP:tä. Kun ei onna. Täällä ei voi edes zoomaa. Siis tässä ei oo mitään tekstureja. Eikö? Ei. Eikö se vaihtanut tekstureja? Eikä, onks se vaan toi purppura klöntti? Joo. Nice. Hyvin taas meni Vineplex. Mä maksoin tällaisesta klöntistä. Niin 3,5. Pisetään puheluja pois ja taas. Se ei mieti, tohon killfeediin tulee sen aseen. Joo. Kiitos kun katsoit videon. Painakaa ihmeessä tykkäysnappia. Ja niin. En kyllä suosittele, että ostatte näitä chestejä. Nää on ihan sikakalliit. Mä halusin nyt tehdä, kun YouTubessa ei oikein ollut tällaisia videoita. Ja tai siis ei ollut tällaisia, niin. Ja sitten mä halusin olla ehkä ensimmäinen. Joo, laitetaan vielä nää siivet päälle ja joo, painakaa ihmeessä tykkäysnappia ja kommentoikaa mitä olette mieltä